Jag tycker det bästa med det här året har varit att man har behövt sakta ner och verkligen inte behövt göra saker i det tempo, i det hårda tempo som man har gjort förut. Sen har jag också uppskattat jättemycket min tid med familjen det här året eftersom det inte har blivit så mycket sånt. Tänä vuonna parasta oli se, että mä oon saanut pelata tosi hyvässä joukkueessa, hyvässä seurassa ja päässyt kehittymään. Ja oon tosi iloinen siitä ja ootan innolla ensi vuotta. Parasta on ollut tänä vuonna, että ollaan silti saanut alkaa pelata fudista ja matsei on tullut, vaikka on ollut se korona. Vaikka tämä 2020 vuosi on ollut kieltämättä aika vaikea meille kaikille, niin mun mielestä parasta on ollut se, miten on saanut enemmän aikaa itsellensä, ystäville ja perheelle.